Morjesta. En ole tässä vähän aikaan tehnyt video, kun on tuo olo ollut, mitä sattuu, että tosi huonoja sille, että viime perjantaina sain epilepsiakohtauksen. Se koko viikko oli oikeastaan sitä semmoista joka paikkaan koski ja jalakoloihin ja käsiin ja ihan kuin suonta olisi vetänyt koko ajan käsistä tai jaloista. Ihan semmoista, ihan koko ajan oli sitä. Ihan suhteellisen hyvin nukuin, ei siinä ollut mitään, mutta perjantaina vaan niin tuossa tästä lähdin kävelemään tuonne keittiön päin, niin emäntä oli istu tuossa vieressä, niin oli kahtanut, että kun rupean kiääntämään tälleen niin kuin itten, että minä venyttelen. Ja sen jälkeen olin siitä lähtenyt heijaamaan ja kaatumaan. Ja oli saanut otettu kiinni sen verran, että piätäni lyö minnekään. Ja semmonen minuutista, kahdesta minuutista, noin 2 minuuttia oli kestänyt se kohtaus, ja sen jälkeen siitä ehkä 10-20 minuuttia ennen kuin olin vasta niin kuin alkanut älytä, että mitä on tapahtunut. Ja emäntä lähti käymään just se kaverisellona kahvilla, ja en tiedä, ei ole mikään paras olo kyllä vieläkään. Verenpaineet huitellaan, missä sattuu tuolla yllällä. Että nyt teihin mittasin, niin 154 ja 92 ja pulssihin, niin tälleen, vaikka en ole mitään nyt oikeastaan tehnyt muuta kuin vähän on siivonut tässä, niin 98 oli pulssi. No se nyt ei vielä mikään vakava ole, mutta ei se mikään lepopulssikkaan ole, mutta tietysti kun on siivonut tässä ja muuta, että laitoin pyykit pyörimään ja muuten tässä ihan laitan tuon vähän nuinikkaasti säleikkahinta auki. Ei tässä nyt oikeastaan muuta. Ei hirveästi uskalla tuonne auton rattiin lähteä. Välillä on pakko. Mutta sen mie pien niinku huoleja. Aina unohtuu tämä puhelin. Puhelin päälle, kun tuo äänet päälle, kun tässä tehdään näitä videoita. No nyt se on äänet pois. Niin mitäpä tässä nyt on maanantai, eikä ookin. Ei tuo pian ihan toimi, eikö tiistai. Niin, elikkä huomen aamuna on tuo jälkitarkastusaika autolle. Mulla on hetkinen, minä varmaan sanoin aikaisemmassa videossa, että mistä se jää kiinni. Mutta täällä oli ihan naurettavia juttuja oikeesti. Siis, no, jarrut oli hyvät, ei mitään valittamista. Päästömittaukset, en ole ikinä nähnyt, että päästömittauksia olisi näin nopeasti otettu. Ehkä maksimissa minuutti meni, kun laittoi sen tökkäsi sen, kerran kävi pikkusen polkaisemassa ja se oli siinä. Että maksimissa minuutti meni, kun oli pakokaasut otettu ja erittäin hyvät pakokaasut. Just sen, mikä pitääkin. Niin eikä muuten mitään. Mulla oli toiset nuo valoumpiot koko autoon, niitä en vaihtanut, kun arvelin, että edellisillä männöi läpi. No, eihän se männy. Lähivalon lasi vasemmalla ja oikealla vaurioitunut. Kun se kahtoi, toinen lasi oli vaan hajalla, tai ei hajalla, vaan sumentunut. Tässä lukko vasemmalla ja oikealla.
Nyt vasta älyisin. Joka tapauksessa me vaihoin molemmat valoumpiot kokonaan, niin ne on kyllä ihan kirkkaat ja hyvät. Ja se on korjauskehotuksena. Korjauskehotuksena rekisterikilven valo vasemmalla ei hyväksyttyä tyyppiä. Eli mulla oli rekisterikilven valona ledit. Ja mie kävin aamulla ostamassa, mulla oli eessäkin ledit. Ja mie kävin ostamassa yhden paketin. Kun eessä oli normaalit, mutta toinen oli palanut. Polttimo. Ja mie vaihoin sitten ehjät. Tai toisen vaihon ehjän polttimon siihen. Ja sitten takana oli kanssa niin takana oli nuo rekisterikiven valot, oli ledit, josta toinen ei palannut, niin sinne jäi vain yksi polttimo sitten. No mie vaihoin sen, mie en kerennyt enää aamulla hakemaan silloin katsastusaikana toista polttimoa sinne. Ja mie sanoin, että siellä on ledi, että mie kävin ostamassa, että tuossa on kuitti, tuossa on paketti, että vaihoin kyllä toisen, ja ei hyväksytty. Tänne tuli merkintä, että rekisterikilven valo vasemmalla ei hyväksyttyä tyyppiä. Vaikka mie sanoin, että mie käyn heti ostamassa uuden polttimon, kun mie pääsen tältä, että mie en kerennyt käydä. No, ei siinä mitään. Minä kävin ja vaihoin jo sen. Akku ja johtimet, sähkökytkennät, korjauskehotus, johtojen kytkentä epäasiallinen. Tämä tuli vain siitä, että mulla tullut keskikonsolin sisäpuolelta tuo vahvarin, tämä signaalikaapeli, siis äänikaapeli, jossa ei niinku periaatteessa virtaa kuule ollenkaan. Se tullut keskikonsolin taakse asti ja siitä tullut semmonen 25 sentin matka näkyvillä ja sitten mennö takapenkin alta kontti. Niin siitä tuli tämmönen merkintä. Sähkökytkennät, johtojen kytkentä epäasiallinen. En oo ikinä nähnyt, että semmosesta tuli signaalikaapeli. Siis RCA-kaapeli. Mitä vittua ihan oikeesti? Miekin kysyin monta kertaa, että oot se vittu tosissa. Siellä ei kuule, kun pari volttia maks. No ei, siitä tuli merkintä. No, se on ainut, mikä on enää laittamatta, mutta mie otan sen luultavasti ja laitan, mie tungen sen sinne keskikonsolin sisään ja pien sitä irti sen ajan ja laitan sen sitten kunnolla jossain vaiheessa. Takana oli pikkunen reikä, mikä piti hitsata. No, samalla löytyi etupuolelta kansanreikä, joka piti hitsata. No, ne on molemmat laitettu, hitsattu ja tehty. Se oli ainut mikä, tai se oli jälkitarkastus. Eli kaikki, no se on jälkitarkastus, joo, eli ne on hitsattu. Sitten taka-akselisto, takatukivarret, päittäistukivarret, mitkä mä nöin näin niin perssistä kahtoin. Niin ne oli vääntynyt tänne ulkopuolelle päin keskeltä, joka se katsurikka ei ymmärtänyt, miten se on mahdollista. Ne on pakosti kolahtanut johonkin, mutta ei niissä enää mitään kolahusjälkiä, eikä voi molemmat puolet kolahtaa samalla tavalla. Mutta en tiedä. No, ne käyttiin prässäämässä paikallisessa korjaamossa, niin prässäämässä suoraksi, ja mie hioin ja maalasin vaan ne ja pistin takaisin paikalle. Täällä lukee, että vasemmalla ja oikealla vaurioitunut. Mutta se ei sanonut mitään siitä, että pitäisi vaihtaa. Ja ainakin paikallisella korjaamolla, missä kävin ne oikaisemassa, niin sanovat, että saapi oikaista. Että siinä ei ole mitään. Ja tämä on kaikkein naurettavin koko hommasta. Mulla oli siis läjää. Tässä mulla lampussa on wunderbaumeja tällä tavalla. Näitä on 5 kappaletta tässä pöytälampussa. Niin siitä tuli merkintä tänne, että näkökenttä, korjauskehotus, riipuke poistettava näkökentästä. Mitä helvetin vittu? Siinä oli varmaan 10 wunderia, plus sitten siskon tytöltä saatu semmonen sammakko, semmonen hyvin pieni avaimenperäsysteemi.
kaikki otin pois ja yhden Wunderbaumin jätin. Niin tota, ei kelvannut. Tuli merkintä, että riipuke poistettava näkökentästä. Että me voin vaikka näyttää tästä, että... Noin. Ja tuo merkin me teen tuonne itse, tuonne, että tota, on tehty se. Me paikan päällä otin ja repäsin sen pois, sen viimeisen Wunderbaumin, ja se ei kelvannut. Se piti silti saa se merkintä tänne. No, se nyt ei sinällään haittaa, kun joka tapauksessa nyt jälkitarkastuksen takia pitää vie uudelleen näytille. Mut polttimot toimii, lamput vaihoin samana päivänä. Polttimot sekä koko etuumpiot vaihoin samana päivänä, kun mulla oli toiset tuolla, jotka on tosi siistit. Mie ne joskus aikanaan hioin kokonaan 800-sella ja sitten 1200-sella ja peräti 2000-sella vielä. Ja sitten vedetään kirkas, tota, ei lakka, mutta kirkas tuo päällis, mikähän se nyt on, koatti. Semmonen niinku pinnote vedetään päälle, siihen hioutun pinnan päälle. Niistä tullut ihan peilin kirkkaat niistä umpioista. Ne on nyt erittäin hyvät. Eipä siinä mitään. Minä kävin suuntaamassa tuossa vielä valmiiksi. Ja tosiaan, nuo on, kaikki on oikeastaan tehty paitsi se piuha, sähköpiuha, se vitun signaalipiuha ei ole vielä vietty sille, että se on vielä näkyvillä, mutta minä nyt piilotan sen aluksi tai otan kokonaan poikki, vaikka jos ei muuten. Että huomenna aamuna tosiaan on se katsastusaika, jälkitarkastusaika, että se pitäisi olla ihan kunnossa. Siinä kävi vielä sillä tavalla, että kun rupesin sitä takapaikkaa hitsaamaan, se oli just pahasti polttoaineputkien sekä jarruputkien alla se reikä siellä. Siis se ei alun perin ollut siellä, mutta semmoinen pikkuinen reikä oli, mutta se laajeni ja laajeni ja laajeni, kun se oli vähän mätää siitä kohdasta. Ne piti ottaa alas. No isäukko otti ne alas sieltä ja jarruputket poikki. Tai toinen jarruputki poikki. Ja ne oli kyllä oikeasti siinä kunnossa, että ne olisi varmasti seuraavalla kovalla jarrutuksella ne olisi räjähtänyt ne putket. Että onneksi se levisi sehin vika sitten. Että eipä tässä... Tässä sen kummosempia... Tuota, että... No, tosiaan niin perjantaina sain sen epilepsiakohtauksen. No se oli hyvin lievä, mutta kävin silti paikallisessa lääkärissä ja se luultavasti johtui siitä, että mulla tota, tuo... Niin tuo mielialalääke, mikä on mulla käytössä, niin tota, loppu viikkoa aikaisemmin ja mulla oli ihan järkyttävä olo koko viikon, niin kuin sanoin, niin tota, se luultavasti siitä ampui sen kohtauksen sitten. Minä olisin saanut niitä torstaina haettu, mutta Omakannassa ei näkynyt, ei tullut tekstiviesti, että on uusittu resepti. Niin paskan vitut, se oli uusittu se resepti, kun lääkärille menin, mutta sitä ei näkynyt missään. Mä olisin saanut haettu ne kuitenkin. Ja jos mä olisin saanut haettu ne, niin luultavasti mä en olisi saanut koko kohtausta. Että pikkusen kyrppii sinällä. Että aika heikko olo ja muuten niin jumine olo. Ja... Sitten mä pyysin lääkäriltä, että vielä lopuksi, että voisiko nuo... Tulehusarvot tarkistaa, että mulla on pitkään jo pitänyt käydä tulehusarvot tarkistamassa. Niin pitää olla joku syy siihen, että saa tulehusarvot tarkistutettua. Miettä mitä helvettiä, että kai ne nyt niinku voidaan tarkistaa ihan muuten, vaan että kaikki on hyvin. Että hampaissa on reikiä, ota yhteyttä hammashuolto. Että on haavoja saanut muuten niin tuolla hommia tehdessä kaiken näköisiä. Niin tota, ota yhteyttä hammashuoltoa, että sitä kautta sinä ehkä pääset sinne
Ihmeellistä paskaa, byrokratista paskaa, vittu koko vitu. Ihan sikaamaiseksi mennyt koko tuo lääkärisysteemi täälläpä. En ymmärrä, en ollenkaan. Ja kiitän onneni siitä vielä, että emäntä oli kotona silloin, kun sain sen kohtauksen. Että muuten olisin lyönyt pääni luultavasti pöydän nurkkaan aika ja kovasti. Ja siitä sen jälkeen vielä lattialle, kun olen kaatunut tuohon, näytän tuonne taakse, niin tuonne taakse siellä on en tiedä, ei hirveästi näy tuonne, mutta siinä on läjää, siinä on yhdet 5.1, 2.1 ja muuta elektroniikkaromua, niin minä siihen olin päälle kaatunut vielä lopuksi. Että mulla on täällä on tämmönen mielenkiintoinen mustelma tässä, jota en edes tiedä, että missä minä on, mistä se on tullut. Minä kuitenkin näinpä olin kävelemässä tänne. Ja tästä olin lähtenyt kiääntämään tällaiset, että minä venyttelen. Niin siitä olin sitten lähtenyt kaatumaan niinku vissi ensin taaksepäin ja siitä sitten tänne näiden romujen päälle. Niinku tälleen päin. Tuosta mustelmasta ei ole oikein tietty, että mistä se tuli. Vai oliko se jo? Mutta siinä se on pakosti oikeastaan tullut, kun se sen jälkeen rupesi nousemaan. Tää en tiedä sitten miten, mutta näin. Kun ei oikeastaan ole niinku minkä sortin stressiä ei oo päällä nytte. Nyt on ihan hyvin asiat ollut. Ainut vaan tosiaan niinku lääkkeet loppu kesken, niin yksinkertaisesti mieluulle, että kuitenkin tämä kyseinen, no meidän lääkkeiden nimiä ruppes sanoa, mutta tämä kyseinen lääke on kuitenkin myös epilepsian hoidossa käytetty lääke, vaikka mulla on erikseen ihan epilepsialääke, niin minä luulen, että se on siitä, että kun se on kuitenkin tuommoinen, mitenkä se nyt niinku sanottaa, että se on niinku mielialalääke. Nyt osso sanoa sitä nimikettä. Mut kuitenkin niin se on niinku epilepsia hoidossa myöskin käytetty lääke. Ja viikkoinen niitä saanut, ja viikko oli ihan helvetin huono olla, ja sitten naps tuli se kohtaus, niin kyllä sitten uusivat sen reseptin siinä heti ja välittömästi. Ja näin, niin eipä siinä mitään. Eipä mulla sen kummosempaa, minä ilmoittelen huomenna, että mitenkä männö katsastuksen kanssa, vielä pitää tuo auto siivota uudestaan, vettä sattaa pihalla, että imuroimma en ruppee, mutta kaikki ylimääräinen roive pois kyyvistä ja tälle, että suovat sitten sinnepäin tutkivat nuo mitä on, että ei pitäisi olla mitään sanomista ennen mistään, paitsi se piuha vielä vette jemman, niin siksi aikaa ainakin. Tai sitten vettä se ihan kunnolla sieltä mattojen alta. Siinä on oma hommansa kyllä sieltä mattojen alta ruveta vetämään. Se on ihan perseestä, mutta minkäs teet? Ja parempihan se on siellä mattojen alla olla, kuin tuolla ihmisten jaloissa pyörimässä, että näin. Mutta kunhan nyt on rahoittu ja tälleen, niin parannella näitä hommeleita, että minä en ole vieläkään saanut aikaiseksi niin kuin minä näytin jo aikaisemmassa videossa, että mulla on tämä mikseri, minä en ole vieläkään saanut aikaiseksi, minun pitäisi tehdä semmoinen kaavio itselle, että minkälaisia piuhoja minä tarvin tähän, että minä saan tämän kytkettyä niin kuin käyttöön, että minulla on kuitenkin läppäri tämä kone ja siinä on ihan paska äänikortti, niin minun pitäisi
varmaan hommata ulkonen joku parempi äänikortti, että minä saisin kunnolla käyttöön no systeemi. On siinä niinku line-init ja eiku, mic-ini on, mutta line-iniä ei ole. Se on niinku oikeastaan se suurin ongelma tässä nyt, että line-ini ei oo. Tää mic-ini on ja tota, kahdelle kuulokkeelle on paikat. Ja sit saa myöskin niinku 5.1 saa myös kiinni kikkailtuun noilla kolmella liittimellä. Mutta mä en ymmärrä minkä takia mic-ini ei voi muuttaa line-iniksi. Periaatteessa se varmaan toimisi, kun mikserin kautta ei kuitenkaan tule mitään muuta kuin tuo mikin ääni tai mikitysten ääni, että siihen saattaa tulla useampihin mikki. Mutta kun tähän saa myöskin, niin kuin me selitin aikaisemmalla unboxaus-videolla, että tähän saa myös kitarat ja bassot ja kaikki tuommoiset kiinni, niin mä en tiedä, miten se mikki, niin ottaako se sitten, se saattaa kustaa se ääni siinä ihan totaalisesti, jos tuommoisen kautta. Mulla on kyllä irrallisena on noita äänikortteja, vaikka minkälaisia, millä ihan tekisi jotta jopa, mutta tota, sitten pitäisi pöytäkone olla, millä nauhoittaa. Mutta sitten taas on tullut ongelmaksi se, että miten joku pelivideo, niin tietysti nythän mulla on tää USPilla kiinni, niin kuin mä oon sanonut. USPilla on täältä kiinni. Niin kyllähän me nyt voin periaatteessa tehdä kaikki nää niin kuin USPilla. Mut niin kuin laulu, soittaminen, kaikki tämmönen, niin pitää sitten niin kuin erikseen toisella koneella nauhoittaa. Onnistuuhan se niinkin. Mutta eipä minulla sen kummosempia tältä päivää, että tota... en tiedä, tehdäänkö emänän kanssa vielä video, että haluaako tehdä ja näin vaan. Mut huomenna varmaan tullaan tehty video joko ennen tai jälkeen katsastuksen, että periaatteessa me tänään jaksan sitä piuhaa ruveta kikkailemaan sinne ja muuten niin siivota tuo auto, niin tota, voihan myös sen kuvata tietysti ja laittaa, että tullaan vähän muuta kuin tätä toimistossa istumista ja niin edespäin. Että yksi asia, mistä pitää sanoa, on tämä TFV-kasi ja rellu. Ja minä olen tätä ajellut 100 wattilla ja 110 wattilla. Ja tota, minä oikeasti rakastan tätä tankki. Tämä ainut tankki oikeastaan, missä minä en niin kuin pie täysillä ilma-aukkoja. Kun tarkentasi. Tarkennahan nyt. No. Eikö se nyt ällyt tarkentaa? No, joka tapauksessa työ saatte sen verran selvä, että ilma-aukot ei ole ihan auki. Että, tai jos laittaa ihan auki, niin ei ole minkäännäköistä vastusta. Ihan uskomaton tankki. Ainut, mikä oikeastaan mulla on niinku valittamista, mulla on edelleen, tää on nyt 3 viikkoa ollut, vai 4 viikkoa, 3 viikkoa ollut mulla. Ja ainut, mikä mulla on valittaminen, on tämä tippi. Tää on muovi tämä tippi. Tässä näkyy, jos tämä ottaa, noin. Niin tää niinku joka ikisestä hampaan iskusta tai ihan mistä vaan taskussa pyörii, niin tää ottaa tää tippi ihteensä. Tää en nyt halua tarkentaa taas, mutta tarkentaisitko se, jos koordinaatio toimii sille. Ei se nyt halua tarkentaa.
Joka tapauksessa tämä tippi ottaa ihan pienimmästäkin niin hirveästi naarmuja. Tämä on ihan täynnä niin kuin hamppajäläkkiä ja naarmuja. En minä nyt niin kuin pureskele sitä, mutta väkisinhän se välillä kolahtaa hampaissa. Muuten niin kuin tykkään. Talvivaara on täällä öyhytellyt. Ja on kokeillut muitakin. Kutulus, Cold Air Extremekö se nyt on. Ja mitä näitä nyt sattuu olemaan näitä. Talvivaara on menossa kolmas pönttö. Ja tota, niin kuin ylipäätään mulla. Ja mie niin kuin rakastuin siihen ihan totaalisesti. Mie TFV-nelosiakki mulla on kaksi kappaletta, on tää, tää on näköjään vuotanut, on tää kirkas ja sitten on tota musta. Ja nuillahan mie aloitin. Nyt on käet ihan ainessa. Et niinku 100 wattia. 100 wattilla me on ajellut, 110 wattilla, mutta 100 wattia on ihan täysin sopiva. Sen minä huomasin, että jos laskee tuonne 90 wattiin, niin rupeaa vaan potkimaan suuhun, litkuu, et ei höyrytä kunnolla. Että 100 wattissa niin on just sopiva, että minä tykkään ihan. Ei ammu suuhun. Kattotuuletin on päällä, niin täällä lähtee heti pyörimmä höyryt poikke. Mut niinku tota, tosiaan niin paras tankki, mitä on ikinä kokeillu, niin TFV8, The Cloud Beast. Suosittelen kokeilemaan, jos niinku yhtä varat antaa ympäri ja tota, on uusi tankki mielessä, niin jos haluu vaan oikeesti dripperi ja tankin sekoituksen sitaateissa, niin suosittelen ihan oikeasti. Mulla on edelleen sama tuo, mikä tuli vakiona mukana tuossa, tuo kasikoillinen, mikä se nyt oli nimeltään V8-T8, niin erittäin maukas yhdistelmä. Että mulla on tuo, no se on emännällä mukana, mulla on tuo sikeleen 100-wattinen lusse ja siinä on vanhan liiton starre. Ja tota, sillä kanssa niin maistuu ihan hyvälle, mutta ei lähellekään sitä luokkaa, mitä tällä maistuu, että erittäin hyvä tankki. Ei yksinkertaisesti, ei oo toista tankkia vielä tullut vastaan, mikä olisi näin hyvä. TFV4 oli lemppari ennen tätä, niin tää on kyllä niinku ihan ylivoimainen vielä siihen verrattuna, mutta ei TFV4:ssakaan mitään vikkaa ole, että siitä sopi kyllä kansan hyvät höyryt. Tämä on tosiaan ensimmäinen tankki, niin kuin äsken sanoin, niin missä ei ole tota ilma-aukot lähellekään auki. Kaikissa muissa tankeissa aina ollut auki, mutta tässä ei niin kuin voimme pitää niitä auki. Ei siinä ole niin kuin mitään, mutta paremmin saan höyryjä. Nyt on täysin auki. Mutta tota, joten niin me tykkään, että vähän etes on vastusta. TFV4 kuitenkin vaikka täysillä oli, niin oli vähän vastusta. Mutta tässä ei niinku minkä sortin vastusta, jos on niinku täysillä auki tuo ilma-aukot. Mutta ei, mulla tosiaan sen kummasempia asioita, että on tää katsastus tässä ja pikkuhiljaa toippu sitä kohtauksesta ja tälle, että tota, en ole pahemmin autolla uskaltanut ajoa sen jälkeen. Enkä todellakaan yksin lähde ajamaan autoa. Tää ei mikään paras olo oo. Että näin. Ootella tässä nyt kun emäntä palaa jää kotia ja tuota, kun on tuo pesukone pessöä pyykit ja näin, levitellä pyykit ja tota, ruveta sitä autoa kahtelemaan sitten, siivota ja tuota,
näin, että ilmoitella. Muistakke peukuttaa ja tykätä ja salaittaa edelleenkin viesti täällä YouTubessa. Sitten saa laittaa Facebookissa viesti, sähköposti, kalasakke, miukumaku@gmail.com. Ja kaikki osoitteet löytyy tuolta, sieltä löytyy Twitteri, Instagrami, Facebook, kaikki. Ja kun mennään sinne minun kanavan seinälle, YouTube-kanavan sinne seinälle, niin sieltä löytyy myöskin linkit tuonne, mutta ne löytyy myös tuosta allalta. Ja kanavan saa tilata, jos haluaa lisää hommiloita, että nyt rupeaa vasta tulemankin video, ottakee ihan hetki. Katsastus on tehty. Tämmöset tuli ostettu tuossa ennen viime talvea yli vuosi sitten. Eli nämä on Hellan rallyä ja 3 tonnin 3:set. Lippulaivamallin lamput ja näissä on ne Philipsin plus 130-set polttimot. Ja erittäin hyvät lamput. Ainut mitä oli on mulla sanottava on se, että jos näihin ei laita niinku tänne noita jonkunlaisia tukirautoja tänne ylös, niin nää vapaa jää ihan hulluna ajaessa. Et se näyttää tosi vittumaiselta ajaessa, kun ne vapaattaa, kun heikko pääset. Että semmosta. Nämä tullaan katsastuksen jälkeen kiinni. Hetki pieni. Ja niissä on vielä paikat siellä keskellä tämmösille. Elikkä saapi parkit niihin ja mulla on jo valmiina tuolla LED-polttimot niihin. Me laitan LED-parkit niihin ja eipä siinä sen kummosempaa. Mitähän muuta vielä olisiko tässä sanomista? Eilissäpäivänä ostin emänen entisen S4-sen. Elikkä Galaxy S4, täysin ehjä, ainut minkä tein, eli mulla omassa on Cyanogen modi, eli Androidista tehty paranneltu versio, niin otin emolevyn omasta puhelimesta ja vaihoin tuohon toiseen, koska en yksinkertaisesti jaksanut asennella kaikkea uudestaan. Mulla oma luuri on tässä kunnossa, no, se ei nyt kunnolla näy, kun se heijastaa, mutta sen verran saatte selvää, että se on ihan paskana lasi. Niin tästä otin emolevyn ja pistin tuohon toiseen. Elikkä tiellä on tuon toisen emolevy kokonaisena, eli täysin ehjä tämäkin. Eli periaatteessa, siis tässäkin on näyttö ehjä, mutta lasi paskana. Mie mietin sitä, mie on kokeillut 2 eri puhelimeen vaihtaa lasia ja molemmilla kerroilla se on kussu se homma. Mutta ja on yrittänyt ehtiä tältä paikallisesta, siis tältä kylältä jotakuta, joka vaihtaisi laseja, että mulla on tuohon uusi lasi, mutta kukka ei oikein halua ruveta vaihtamaan ja tiedän se on ihan persistä se homma. Mut näin, että vaihoin emolevyn sitten tähän toiseen ja tää on täysin ehjä nyt ja ei mitään ongelmaa. Ei mitään tarvinnut uudelle asennella ja niin edespäin. Mut eipä mulla mitään sen kummosempaa, että
tosiaan, niin kuin sanoin aikaisemmin, niin muistakaa tykätä ja tilata kanava ja peukkuu ylös. Että eipä mulla sen kummasempaa. Että lisävideo kyllä tulee, että mie en oo hävinnyt tältä minnekään, mie vaan nyt yritän selvitä tästä kohtauksesta ja mikä oli perjantaina, mutta vieläkin tuntuu ihan niinku varmasti huomaavaa minusta, että en oo ihan niinku täysin kunnossa. Mut ilmoitellaan. Morjens!